ihan ekaksi kun lähdetään hommiin, niin putsataan tätä lattia. Tää on ihan kamalas kunnossa. Eihän tää voi mitään tehdä, kun tää on savinen ja mutainen. No ei se savinen ole, mutta likainen kuitenkin. Tänään puretaan toi. Ei tää vaan tää täältä. Lähdetään muokkaamaan. Eli ottamaan katteet ja kaikki, mikä irti lähtee. Niin. Mut nyt lähdetään putsata lattia. Noin, nyt kun tää on imuroitu, niin nyt tää pestää. Katsotaan lähteekö toi lika irti tuossa lattiassa. On viime kesänä laitettu tää päällyste tähän näin. Tai tämmöisin läin, mikä tää on. Tommosia paloilla rakennettu tää lattia. Nyt tää eka kertaa nyt sitten menossa pesuun. Katsotaan miten käy ja miltä se sitten näyttää sen jälkeen. Se voi laittaa tonne jonnekin pöydän päälle. Täytyy laittaa ne sieltä sitten vähän parempaa. Parempaan mihin? Säätöön. Ei kun. Öljy. Sitten milloin se lopettaa laittamassa sinne öljyä? Tää on niinku oikea kysymys. Et jos mä otan ton tuorevoitulunipan pois tosta kasarista, niin eiks tää laita sinne vaan enemmän öljyä? Niinku tuonne. En mä tiedä. Niin. Mitäs seuraavaksi? Olisiko Sit vaan varmaan toi hyri lähinnä vai tää mörkö? mörkö on, joo, otetaan mörkö pois. Täällä. No niin, kerro. Että nyt mä otin eka kertaa tän letkun pois ja sit sieltä vähän pissas jäährein joka paikkaan. Jäähdytin nesteet tuli ulos. My mistake. Ja se nyt haittaa sieltä, jotta ei tule. Totta kai se neste lentää aina. No onneksi me puretaan koko mopo. Koko mopo puretaan. That's right. Elikkä nämä ovat vasemman puolen vilkun johdot. Mistä? Tosta. Mitä sä teet? Mä revin tän pois. Jaa, miksi et sä ota painelmalla? Se lähtee näinkin. Lähtee. Plup! Älä vaariko.
Joo. Ai saatan. No ei mitään tarvitse kiroilla. Anna. Se siitä sit lähti. Pikkasen karhennettu, niin lähtee vähän heikosti. No. Häh? Pistääkö paineen? Ei kun se on ihan... Kohta pois. Ei oo paljon enää. Niin. Nyt ei. Ai saa. Oi. Saatte rikki. No niin. Kivasti. Kato nyt se on tämmönen. Joo. Domin. Mites teet muuten? Ai sä laitat tämmösen. No. Fat bari. No. Niin. Aika siisti. Jatketaan Joo. tämän purkamista hetken päästä lisää. Mitäs me seuraavaksi tehdään? Mihes me jäätiin? No, tos nyt ottaa vaikka noin pois kaikki. Noitakaan ei tarvii. Takaräppänä veke. Ja niin, noi piti purkaa. Otetaan ne pois sitten seuraavaksi. Eiköhän se tästä. Homma jatkuu hienosti. Noniin. Elikkä nyt on tosta vedetty johdatusta enemmän pois. On tän näköistä. Nämä perät on saatu noin tohon asti purettua. Noin vielä tuolta. Ei enää paljon. Sitten on sähköt pois. Noniin, vihdoinkin. Moottori nostettu pois. Siinä hän lepää työpöydällä. Nyt ruvetaan putsailemaan sitä seuraavaksi. Jes. Päivähomma oli siinä.